aika hyvä tunnet. Mitäköhän kello mahtaa olla? Mitä? Se nyt 10. Voi luoja, se on ihan hirveän paljon. No, mä oonkin tottunut heräämään tosi aikaisin, että tuntuu aika oudolta nyt kesälomalla. Moikka hiiri, annetaanko sulle ruokaa? Voi toista. No, mä käyn nyt suihkussa vaihan vaatteet ja sitten mä ruokin sut. Vitsi, nyt tuli kylmä. Jee, ihanaa vihdoinkin pyyhkeitä. Moi äiti. Ai hei kulta. Ai sinä heräsitkin jo ja kävit näköjään myös suihkussa. Juu. Moikka Itotisko. Ai moi. Joo, mitäs mä söisin? Ota tuosta ruokaa. Sä saat mun banaanin, mä en syö sitä. Hei Fanny, kyllä sä nyt sun banaanis syöt. Onko mä en jaksa? Sanni, syö Fannin banaani, koska hänellä on oikeastikin vatsa täynnä hän. Otti vaikka kuinka paljon ruokaa tässä. Ja, joo. Mutta minun pitää lähteä töihin ja isäsikin lähti jo. No niin, Fanny, tule, lähdetään töihin. Jee. Tai siis sinä menet päiväkotiin. Voi pikkuista. Nam. Hyi. Yök. Moikka pikkuhiiru. Tässä olisi vielä ruokaa. Syössä vaan, mä vaihan vaatteet. Ei todellakaan. Hyi, vähän mummon tyylinen. Hyi. Ei, ainakaan tää. Tää, noin. Nyt mä oon valmis. No, ihan sama. Ja nyt matkaan. Vitsit on jännää. Mä menen Saaralle yöksi. Meniks käännäri rikki? Ihmiskatti, se meni rikki, vaikka mä pidin sitä kiinni. Au, sattuu jalkaan. Mitäköhän sille käynyt? Eikö se ole murtunut? Au. Hei tyyppi, tarviks sä apua? Au. Mitä? Joo, apua. Tarviin. Hei kuule, sulla on jalka murtunut. Ei kai. On se, jos Hans niin sanoo. Se on tosi hyvä lääkäri, kyllä se tietää. No, asiasta toiseen, mikä paikka tää on ja miten täältä pääsee pois? Itse asiassa täältä ei pääse pois. What? Eiks täältä pääse pois? Ei,
Olet tippunut ylitsepääsemättömään rotkoon meidän kanssa ja me elämme täällä. Kyllä täällä on ihan mukava elää. Eiks täältä pääse pois? Olen pahoillani, tai siis olemme kaikki pahoillamme, mutta ei pääse. Tai voihan joskus petsit rakentaa tänne sillan, tai siis sellaiset portaat, mutta niitä ei ole vielä tehty. Eiks täältä oikeasti pääse pois? No, olen pahoillani, mutta täältä... Hiljaa! Siis mulla on pikkusisko. Se on todella pieni, ihan liian pieni jäämään ilman isosiskoaan. Se on vasta 6-vuotias. Oi, miten se pärjää ilman mua? Minullakin oli pikkusisko, hän on 2-vuotias ja kun minä tipuin tänne, niin ajattelin ihan samalla tavalla kuin sinä. Niin, olemme kaikki hyvin pahallamme, mutta täällä on pakko elää. Älä takerru liikaa menneisyyteen, vaan katso tulevaisuuteen. Ehkä siellä on jotain hyvääkin. Idiotti, mä en oo mikään selvännäkijä. Ei kun siis hän tarkoitti sitä, että älä takerru menneisiin, että miten se sanotaan? Älä takerru menneisiin, mieti tulevaa ja juu, mutta haluatko tulla meidän majapaikkaan? Voiko siellä laittaa kipsiin? Juu. Okei, mä tuun. Hei, sä et kuule tarvitse sun kännykkää. Miten niin? No kuule, täällä ei ole sähköä. Eli sitä ei voi ladata. Okei, mä jätän sen tänne. Mennään. Saamme esitellä kadonneiden majapaikka. Me kutsumme itseämme kadonneiksi. Ja kuule, näytän nyt johtajattarellemme, että on tullut uusi kadonnut. Tule. Okei. Päivää, johtajatar. Hei, vai että te löysitte uuden kadonneen? Juu, hänen nimensä on... mikä sun nimi on? Sanni. Tervetuloa, Sanni, tänne kadonneiden majapaikkaan. Eli siis täällä me elämme, teemme työtä, mutta siis etsimme ruokaa, viljelemme maata, pidämme hauskaa. Angel, esittele uudelle kadonneelle paikkoja. Selvä. Täältä tullaan. Tule, Sanni. Minä esittelen sinulle paikkoja. Juu. Kaikki kadonneet ovat 4-15-vuotiaita. Tämä meidän johtajattaremme, hän on 15-vuotias ja hän oli ensimmäinen kadonnut, hän tippui tänne. Juu, ja nuorimmat ovat sitten 4- ja 5-vuotiaat pikkupojat. He varmaan itse haluavat esitellä itsensä, ettei sano vielä heidän nimiään. Tuo teltta tuossa, se on vartijan teltta. Siellä on meidän vartijamme. Ja häntä kutsutaan vain vartijaksi, ei oikealla nimellä. Miksi? Koska hänen oikein nimensä muistuttaa hänen pikkuveljensä nimeään ja hän ei halua muistaa pikkuveljään, häntä surettaa niin paljon. Mutta menenpäs nyt tänne. Tämä on vartijan teltta, kuten jo sanoinkin, eli tällainen pikkukiva teltta. Tuolla on sitten tällainen huone, jota pitää eräs ystävämme. Hän myy siellä kaikkia tavaroita, mitä löytää. Tuolla tehdään juustoa ja tuolla on tuollainen vartijatorni. Tuo on sitten johtolautakunnan pöytä. Sitten tuolla on tuollainen vartijatorni. Noissa saa nukkua ja tuolla nukkuukin ystäväni. Säämän nimeltään. Tuolla on ne pikkupojat, joista puhuin, ja siellä on sitten hirveästi sänkyjä nukkumista varten. Ja tuolla on tuollainen, jolla tuotamme energiaa ja lämpöä talvella. Hei Sanni, ja mä oon Rachel. Selvä. Joo. Kohta me lähdemme retkelle merenrantaan etsimään ruokaa. Tai niin, haluatko sinä tulla mukaan, Sanni? Toki. No, me lähdemmekin nyt. No niin, olemme nytten perillä. No niin, valitaan partiot. Hans ja Valko, te olette pari ja te menette etsimään oljenkorsia, jotta saamme vähän heinää sinne kotiimme, että voimme tehdä siitä vaikka mitä. Selvä. Selvä. No niin, tule. Minä ja Peter
menemme sitten vähän metsästämään. Selvä. Entä minä? Sunny ja Angel, te menette... Angel katsoo, jos sieltä löytyy jotain tarvittavaa. Käykö? Selvä, Rachel. Tule, Sunny. Angel, eikö täältä pääse tältä mereltä tuohon toiseen maahan, jos tehtäisiin vene ja lähettäisiin sitten ja sitten päästäisiin sieltä toisesta maasta kotiin? Sunny, muuten hyvä idea, mutta tästä meri, tää on niinku, vähän niin kuin alameri tai sisämeri tai semmoinen. Siis tässä pääsee niinku sellaiselle, se on vaikea selittää, mutta me ollaan nyt meren alla ja toi meri tuolla, joka näkyy, niin se on oikeasta merestä tippunutta vettä, joka on tullut, joka on muodostunut tuohon tuollaiseen sisäisen mereen. Se jatkuu varmaan loputtomiin. Emme ole ikinä menneet sinne, tai muutama meistä meni sinne joskus vuosi sitten ja palasivat kertomaan, että se on vain sisämeri, alameri. Järjetöntä, eihän tommonen ole mahdollistakaan. Siis joku sisämeri, alameri. Se merihän liiskas meidät, mikä nyt on tuolla muka päämme yläpuolella. No, me emme tiedä mikä tämä paikka on. Tämä saattaa olla maan pinnan alapuolella ja meri saattaa siis olla tuolla jossain meidän pään yläpuolella. Täällä on aika usein aika pilvistä, niin niiden pilvien yläpuolella saattaa olla sitten maata. No, mikä ihme toi aurinko sit on? No, kuule Sunny, emme tiedä. Ehkä maassa on reikä, josta näkyy aurinko, tai emme tiedä mikä se on. Emme ole vielä tutkinut niin paljon. Ja emme oikeastaan tiedä mikä tämä paikka on. Kaikki asiat, mitä me tiedämme tästä, niin ne eivät ole tietoa, ne on vain arvausta. Vai niin? Mutta hei, etsittäisikö nyt niitä juttuja, mitä meidän piti? Joo. Näistä kävyistä saisi varmaan jotain aikaa. Niitä voi syödä. Joo, niin voikin. Mutta miten te ne kävyt keitätte, koska... Tai siis niin kun eihän niitä voi syödä ihan tuollaisenaan. Apua, apua, apua! Mikä se oli? Kuuluu aika läheltä. Mistä ootte? Mennään heti. Me tulemme. Valko, mitä sinulle tapahtui? Mitä tapahtui? Mitä? Koira. Kävi purisoti. Oi, siellä on raapaleita kaulassa ja Valko on yritetty kuristaa ja puremien jälkeen tassussa. Ja tällä, joka tätä on satuttanut valkokarkaa, niin sillä on ollut vesikauhu. Ja rutkasti muitakin tauteja. Voi ei, Jaaki. Hei, viedään hänet äkkiä sinne päämajamme. Mikä ihmeen päämaja? Semmoinen lääkärikeskus. Tule. Jos sillä Valkon satuttajalla oli vesikauhu ja muita tauteja, niin Valko kuolee. Voi ei.